Kalle! Haha, Kirikalde, Kirppari, mitä ukkeli? Mitä mestari, oot sä ostellut taas hevosvoimia? Yes. Ja järkyttävät tassut siihen alle. Sellaiset 22-tuumaiset misukat. Ai. Aika makeet. Meikä Mauseri taas hankki Pro Hoof Monster komposiitit. Read My Lips komposiitit. Ahaa. Mä vedin kyllä samoilla Bauereilla koko urani. Tiedätkö, jos kova paikka tulee, niin mä vedän kokonaan ilman kenkiä. Vedätkö tosiaan vetää paljain kavioin? Joo. Oot sä huikea ukkeli. Nimenomaan teemme boy. Kiva nähdä oikeesti. Vielä pakko sanoa. Kiva nähdä. Leikkaus! Ravit!